Kyllä, kun minä ovet avasin tännekin huoneeseen, niin edessä odotti hurja näkyy. Nimittäin pöydällä oli tällainen vähän käytetty vaahtosammutin. Liekö mistä päätynyt tännekin pöydälle. Mutta siinä hetken pohdittuani minä sitten mietin, että kyllä tästä Akille ja Helille pienellä entraamisella saisi kyllä kuparipannu tehtyä. Ja siihen Aki ja Heli voisivat sitten omaa kätisesti tietenkin laittaa omat nimikirjoituksensa. Ja varmasti illan huutokaupassa tälle kuparipannulle nuijahintaa jäisi 4 euroa.